Synkkää taas. Yllätys, yllätys. Synkkää päivää. Sivikki Prokkis jatkuu. Nyt on, niin kuin näkyy varmaan, maalaus- ja korihommia seuraavaksi lähinnä. Mitäköhän tää nyt oli? Pahoittelut nyt jo. Mä joudun kuvaamaan tämän episodin puhelimella, koska kamera on toistaiseksi pois käytöstä. Johtuen siitä, että siitä on toi laturin adapteri on häviksissä ja sitä ei saa ladattua, joten näin joskus käy. Mutta koritöitä on tehty, pohjatöitä on käytännössä tehty melkein kaikki jo. En kuvannut niitä sen enempää, koska ne on vaan sitä hinkkaamista lähinnä. Vedettiin vaan vähän karhunkieleltä pinta karheammaksi ja sitten tietty nuo pohjamaalikohdat on hiottu tasaiseksi ja nätiksi. Vedetään taakse vielä. Täältä on kaivettu auki, niin vedetään vähän pohjamaaleja tohon, ettei ole suoraan pellille sitten. Kun vedetään samalla värillä uudestaan yli, mikä tää nyt jo on, niin ei ruveta vetämään mitään suurempaa pohjatyötä siihen, tai pohjamaaleja edes sen enempää. Oli tarkoituskin, että tästä tulee vaan semmonen ehostelu, että se vaan niin kuin siistitään, koska se oli lakkavikainen tää vehje, niin saadaan siitä vaan perussiisti. Ensin pohjamaaleja, sitten vedetään base coatti, eli toi keltainen uusiksi, ja katsotaan sen jälkeen uudestaan. Noniin, se on seuraava päivä. Niin kuin mä osasin olettaakin, niin toi puhelimella kuvaaminen oli aivan haista vaikka ja mitä. Mulla on nyt tää kamera vielä hetken käytössä, sit kun tästä loppuu akku, niin sit täytyy keksiä jotain. No, pitäis muutenkin päivittää kyllä kameraa ja muuta. Toivotaan, että tässä lähiaikoina olisi siihen mahdollista. Mut suurin osa tuli eilen maalattua. Mä en siitä ehtinyt nyt sit loppupeleissä kuvaamaan paljon mitään varmaan, mutta niin kuin näkyy, niin tää on kyllä aika saakelin tyylikäs maali. On tyylikäs väri. Tykkään. Ja tosiaan tähän nyt sitten vedetään seuraavaksi lakka päälle. Mutta pistetään siihen lakkaan vähän lisäyksiä. Mä tiedän, auton omistaja sanoi, että ei tarvitse mitään erikoista, mut kun mä haluan. Eikä hän ei tosiaan ole tietoinen, mutta Prisma Goldi Flake kultahileitä, joo, ne näyttää tässä valkoiselta. Tosiaan hiukan hilettä pintaa tulee aika tyylikäs. Mut seuraavaksi katsotaan, että toi pinta on ok. Käydään sitä läpi. Ja sit lakka niskaan. Osa tosta maalauskuvamateriaalista meni ketuiksi, joten siitä nyt ei ton enempää sit saatu, mutta nyt on aikaa kulunut useita viikkoja tässä välissä.
Ja imuvuoto löydettiin imusarjasta. Se korjattiin tosta Civicistä. Ja kottero jöllöttää, niin kuin näkyy, täällä on lunta niin perkeleesti. Kottero jöllöttää tuolla. Tällä hetkellä ilman peltiä hangessa. Ja toimii ihan ok, mutta sit kun me saatiin se käymään kunnolla, niin siitä levisi laturi. Niin nyt sitä sitten odotellaan, ja siinä aikana on hyvä hetki hoitaa sitten tää keula. Eli niin kuin näkyy, niin pelti oli se, missä oli eniten lakkavammaa, joten sen mä hiosin melkein muniaan myöten auki. Mä pistän tähän pari kuvaakin. Muniaan myöten melkein auki. Sitten vähän epoksia ja filleripohjamaali, hiontapohjamaali, jonka mä nyt jo alustavasti hioskelinkin jo siihen malliin, että sais väriä ruveta lyömään päälle, mutta mun selkä ei meinaa kestää tätä hommaa. Ja täällä on, niin kuin näkyy, tämmösiä vammoja, lakkavikaa, kraapua, niin mulla tulee apujoukkoja tähän purkamiseen ja hiomiseen. Niin saadaan näihin tänään vielä väri päälle. Ja sitten niiltä osin toi maalausoperaatio olisikin kutakuinkin ready. Tosiaan tässä on nyt tää projekti on kestänyt jonkun muutaman kuukauden ainakin vähintään kaiken kaikkiaan. Mut koneremontti on suoritettu, se on niinku pääpointti. Se oli se tärkein osuus. Nyt sit vaan kikkaillaan enää pikkujuttujen kanssa. Jatketaan. No niin, siellä on nyt sitten riipastu hionnat, sitten muovitartunta ja pohjamaali noihin kohtiin, mistä tuli muovi esille. Valitsin ehkä surkeimman pohjamaalin mustalle eli valkoisen, koska paistaa läpi tosi herkästi. Valkoisella on hirveän vaikea peittää mustaa, mutta nyt pieni skotsi tohon, eli sitä legendaarista karhunkieltä, ja sen jälkeen värjeniska. No niin, kamerapätti sanoi itsensä irti, mutta eipä se haittaa. Kyllä se olennainen siinä nyt tuli esille. Niin kuin monessa muussakin videossa. Jotenka. Siinä. Aika tyylikkään näköinen tää kulta kylläkin. Mutta seuraavaksi sitten hileitä ja lakkaa.
en tiedä, saanko mä tästä tarpeeksi? Kyllä tosta varmaan näkyy vähän ainakin. Hilet jättää ton lakkapinnan aina vähän tommoseksi röpelöksi. Niin nyt kun siinä on tarpeeksi paksu lakka vedetty, niin nyt se hiotaan siistiksi ja sitten vedetään vielä viimeinen lakka niskaan, niin saadaan siitä siisti. Sitten se olisi loppuauton paikka. Eli sama operaatio, koska tässä on nyt vedetty väri ja sen jälkeen on lyöty tää hilelakka. Niin, mä tiedän, tuossa näkyy varmaan aika hyvin. Juu. Siitä näette mitä tää hile tekee, se aiheuttaa siihen semmosen, se jää niinku karheeksi. Vähän niinku olisi niinku hiekkaa heitetty tuohon pinnalle, niin hiotaan koko auto. Tästä mä jo aloinkin hiomaan tätä tän yhden lokasuojan. Mä hioin jo vähän niinku valmiiksi. Se on niinku vielä jotain pientä hiontaa vaille. Käydään läpi. Eikä tästä siis tehdä kuitenkaan mitään ihan priimakuntosta. Tehdään semmonen vaan, että se on siisti. Hiomaan. No niin, se alkaisi olla paketissa. Mä niputan tämän jakson nyt tähän. Tässäkin on nyt jo pelkkää maalaamista, mutta kuitenkin. Seuraavassa jaksossa sitten vielä muutama pikku juttu, eli kasataan tää, vaihdetaan laturi, sitten kaikki pikkuhilut käydään läpi ynnä muuta ja sitten se olisi melkein ready. Mutta seuraava jakso tehdään uudella kameralla, koska se on tullut jo. Mut nyt mä kuvaan tämän tällä, koska tää nyt oli niinku jo puolet oli jo tehty vanhoilla kameralla, niin tehdään tää jakso nyt loppuun tällä. Mutta seuraavassa jaksossa sitten, se on viimeinen jakso tätä Civic-työmaata ja seuraa, tykkää ja kommentoi. etc. Kaikki muutkin somekanavat löytyy varmasti Bonsein. Löytyy ihan melkein joka paikasta. Ja jos ei löydy, niin kertokaa mistä ei löydy ja miksi pitäisi löytyä. Korjataan asia mahdollisesti. Mä oon somenkaan hirveän huono muutenkin. Mut see ya!